Niin se olisi laiva lastattu taas siis. Koirat ville autosta kyytiin. Sittenpä sitä pääsee suuntaamaan Nangujärvelle. Hyvää keli tuli kyllä. Päivällä olikin aika tuulista oli. Ootteli iltaa arvelin kyllä se tyyntyy illaksi niin kuin eilenkin. Kyllä se on joku pakkomielle tonne Keulaan mennä. Kuvitteleeko Sanni, että se on nopeammin perille, kun menee mahdollisimman Keulaan. Kohta Sanni kun pyörähtää toiselle puolen kanottia, niin Sanni menettää tasapainon ja sitten se on tuolla järvessä. Ei sinä mitään, mutta sitten kun märän koiran nostat tänne kyytiin, niin sitten ne on taas kaikki reput litimärkänä, kun perille päästi. Lakanat ja peitto märkänä. Tolskataan tuolla järvessä. Niin, osaat tähän työ istua. Hansakin istuu siellä vaan, ei tarvi pyöriä puolelta toiselle. Niin. Tajuus, että suottapaa me vapaa-ajan akun virtaa käytän. Suottapa sitä kuluttamaan, kun tuuli työntää justiin oikeaan suuntaan. Päästään tuulienergialla tonne eteenpäin. Meillä ei mikään kiire ole tässä. Ei se vielä ole. Iltaa on 9 kelloja. Ei ole vielä tyyntynyt keli kuitenkaan. Mutta hyvää niin. Päästään vähän tuulen voimalla tonne eteenpäin, niin jääpä sitten paluumatkalle huomiselle tai ylihuomiselle niin akkuun virtaa. Tuostakaan akusta tiesi, että pääsi talvella liian tyhjiä. Se ei oikein enää latauksessa ottanut virtaa, mutta sitten sai semmosella älylaturilla ladattua sen täyteen, mutta vaikutti tuossakin, että vähän alkoi jo hyytymään. Onko sittenkään ihan täyteen lattautunut? Pitääpä säästellä nyt. Muutenkin päästään tuonne oikeaan suuntaan. Tuossa saaressa sitä on tullut monet kerrat telttailtua. Mutta nyt ei mennäkään siihen, vaan mennään tuonne vielä kauemmas tuonne Nangujärven tuonne Itälaijalle. Tuossa Kallioniemessä sitä on melko hienoja hetkiä kesäyössä tullut vietetty. Vähän vastavalo ei näy tuo ranta kunnolla. Melkeinpä riehukos siellä nyt. Joo, yleensä lähti nyt tuolta, siinä pääsee jotenkuten autolla. Maastoautolla varsinkin. Hieno hiekkaranta ja hetepuluppua siinä. Tai nyt oli niin paljon tää kampetta ja kauhia helle, niin ei viittinyt kanniskella yhtä ylimääräistä metriä kyllä näitä kamppeita tänne. Akut ja reput ja kaikki. Muutenkin näin helteellä niin mukavampi lähteä tuota retkelle tuonne vetten äärelle ja tuonne saareen johonkin. Pikkunen saari tuolta etsiä niitä tuolla on, missä ei mitään riistaakaan ole koirille. Niin siellä saavat olla, että tarvitsee olla narunnokas. Sanokoon kuka taas piipittäjä sitten mitä lystää. Niitähän nykymaailmassa, somemaailmassa riittää. Eläpä keikun reunalla. Ansa. Tiedät kyllä. Reunalle ei käpäriä laiteta. Niin.
Oikeastaan oli hyväkin, kun ei tullut ihan tyynikeli. Päästyttä se myötä tuuleen. Se liipluttelee maa ja välillä vähän melalla antanut vauhtia. Niin, pitikö se mennä sinne keulaan riekkumaan? No nyt se sitten tapahtui, mistä puhelinkin. Tolikka meni, elää nyt menee uudelleen sinne keulaan riekkumaan. Eiköhän se riitä, kun kerran tipahit ja kastelit taas kaikki kamppi. No niin. Muljahti tuolta keulasta alas. Ei se ansakaan heilauttanut kanottia. Mutta kun Tolikka keikkuu tuolla keulassa, ei se opi ajokoraa sen verran pöhköä. Ei se opi näköjään mitään iän myötä. Nyt on märkänä taas kaikki. No, peitot ja lakanat on tuolla, mutta nyt onneksi tuulee sen verran, niin eiköhän nuo kuivat tuolla. Nyt tänne sieltä. Jumaliste, nyt loppu se keulassa keikkuminen. Työ pääsitte kyllä sinne. Ei mene. Nyt tänne. Sanni. Nyt. Nyt loppu. Ei keikuta yhtään siellä keulassa. Te ette sen nopeammin pääse rantaan. Ei, Sanni. Kyllä se on luupä. Tuohon saareen sitä vois mennä. Siellä näyttää olevan polttopuuta ja se on sen verran keskeltä korkeampi, että ei oo ihan semmonen jänkäsaareke, niin kuin täällä on näitä. Tommosia ihan matalia on nämä melkein kaikki. Siellä on muuta kuin suoprusun mättäikköä, niin tuolta nyt voisi jonkunlainen telttapaikka löytyä. Tommonen pikkunen hehtaarin saari. Se Tolikka hyppäsi ja humpsati taas keikku keulassa tossa. Niin. Heti paniikissa yritti kanottia. Sanoi, että meneehän sinne saareen. Oi voi, kyllä se on tuo. No nyt se yrittää tohon kiveen. Oi hyvää päivää. Kyllä se on. Sanokoon kukaan mitä sanoo, mutta kyllä nuo ajokortit on semmosia luupäitä. Ei ne oo mitään älyjättiläisiä. Tarkoitus oli mennä tuohon kiertää tähän itäpuolelle tuulensuojaiselle rannalle ja sieltä laskia koirat. Ja se tuo Tolikka, kun se melskaa minkä melskaa. Kattokehan sohlopirkot sieltä nyt joku hyvä leiripaikka. Onko siellä leiripaikka? No ei nyt tänne tarvii kanottiin tulla ansa. He. Se on surkia saari siinä se toinen. Ei siellä ainakaan ole mitään leiripaikka. Se on ansa semmonen matala mättäikkösaari. Ei siellä kyllä ole. Siellä ainakaan ole telttapaikkaa. Lähtihän se Sannikin uimaan tuota. Houkutteli ja viitoi, että Ansa meni tonne toiseen saareen. Hyvä. Joo, mene tonne. Ei tänne kanotti, ei tänne, kun mene tonne saareen. Ei, katoppa Sanni. Ei, katoppa nyt vähän vasemmalle. Saari on ihan tuossa vieressä, mene tonne. Ansakin on siellä. Siellä se Ansa tolskaa. Menepä tonne. Otetaanpa tuo uistin tuolta pois, kato. Niin. Ei. Sanni, kato. Ootko noin pöhkö? Justihan minä näytin, että Ansa on tuolla viereisessä pikkusaaressa. Menehän sinne. No niin, hyvä. Et oo kyllä älyjättiläinen. Kohta videokamerakin niin märkä, että näinköhän täällä tekee kohta mitään. Sanni tolskannut kanotissa kyllä siihen malliin taas, että kyllä pitää
pitää löytää nyt jostakin telttapaikka, että me ei saa. No, ihan varmasti on peittoja. Kaikki petikamppeet ihan märkänä tulee. Tuo veen pitävä ottaa kassi. No. Joo. Löytyyhän se leiripaikka. Kyllä pikkusen oli hakusessa, ei meinannut millään löytyä. Tasasta telttapaikkaa, ei sitten millään. Mutta nyt on sen verran että kyllä siinä yksi mies mahtuu tuossa pötköttämään. Mulla on kuitenkin se ilmapat ja se pikkusen kompensoipi näitä epätasaisuuksia, mitä tässä on. Mutta kyllä oli homma, että löytyy teistä tämmönen kohta, mihin saa pituuta. Tähän nyt mahtuu se teltta. Kotatelttakin on, kyllä sekin olisi mahtunut ja retkisänky, mutta retkisänky en ottanut, nyt se jää autoon. Arvelin, että kyllä sitä löytyy tavan teltallekin paikka, mutta joo, kyllä tuohon nyt saapi varmaan. Tää vähän mallalla mihin kohtaan se parhaiten asettuu. Joo, ei täällä ole kovin pilvin pimeä näitä hyviä telttapaikkoja. On niin mättäikköistä tämä. Saapahan tähän tulet tehtyä ja polttopuuta on kyllä pikkusta. Pystyyn kuivanutta puuta. Ei sitä arvannut, että tämmöiseksi menee keli. Ei ne sääennusteet aina pidä kyllä paikkaansa. Ei sitten alakuunkaan. Piti tyyntyä ihan tässä. Tyyntyä keliin, niin eikös mitään. Päinvastoin tuuli vaan ylty tässä. Mitä se nyt on kello? Kohta varmaan 12 yöllä. Ei sillä, että valittaisi. En valita yhtään. Kylläpä lähti paarmat ja no mäkäräisiä ei ole vielä ollut. Paarmoja oli tuolla autolla kyllä melkoinen määrä ja hyttysiä oli tässäkin. Mutta lähtipähän öttiäiset poikki. Lämmin kesätuulihan tämä on. Ihan pärjää vielä teepaijassakin. Mikäpä täällä on olles. Ei parane valittaa. Ai. Ja kunnon pillimehut sitten päälle. Eiköhän täällä yön pärjää. Kattoo aamulla sitten mikä on keli, jos sitten pääsee vähän harjuksia hartsaa yrittämään tässä. Nyt äiti kyllä niin tuuliseksi tämä keli, että ei viiti kyllä uistinta lähtiä nakkilemaan. Pitää laittaa tuo telttapaikoille. Käydä pötkölle. Mitähän se Sanni alako haukkuu? Onko täällä minkki? Mikä? Onko siellä minkki? No siinä ei olisi kyllä mitään uutta, että täällä Ylä-Lapin saarissa ne minkit on kyllä ollut ennenkin. Silloin jo edellisen ajokoran ja edellisen pohjiksen aikaa sama juttu oli. Ei kai karannut. Onko siellä minkki? Rapsikkeviltä se karannut. Ei kyllä vielä minkin tuoksua tullut nokkaan. Ei oo kyllä. Hyvä Sanni, onko kissa siellä? Napatkaapa, minkki poikki.
Siellä on kyllä iso luola. Sen verran pien saari, ettei ainakaan mikään kettu kyllä. Kettu ei kyllä voi olla, mutta minkki voi tietysti. Minkki voi kyllä olla tämän kokoisessa saaressa on. Ennenkin ollut tuolla Inarijärvellä on. Saanut minkkien ja koirien kanssa näinkin pienestä saaresta. Ei tuo kyllä, ei tuo kärppä voi olla, ei koirat olisi noin innossa. Ei nyt vaan vielä ole sattunut minkin hajua tulla nokkaan. Se on varmaan tullut vasta tänne. No siinäpä saa nyt koirat jahattamaan. Olla panella tässä, niin kyllä minkillä eliniä odote olisi lyhentynyt melkoisesti. Se oli kyllä semmonen kärppä kyllä minkin pyyti. Siinä ei minkillä paljon mahdollisuuksia ollut. Tässä on nyt niin laaja tämä rakka kyllä. Täällä se jossakin on ja se pääsee helposti karkuun kyllä. Saapa nähdä. Jossakin vaiheessa varmaan saan oman nennan hajuvahvistuksen, että on minkistä kyse, mutta en ole vielä ainakaan haistanut. Mietinkin kun lähin reissut, pitäisikö ottaa piekkari tai haulikko kaiken varalta, että jos koirat saaressa löytää minkin, kun niitä on niin monesti aikoinaan ollut, kun täällä on asunut Ylä-Lapissa, niin ei oo mikään ihmekään. Se voi olla. Onko siellä kissa? Onko Sanni kissa? Onko? Hyvä. Mikä siellä on? Keli ei näytä kyllä tyyntymisen merkkejä, mutta tulipaan nyt tässä saatua tuo leiri pystyyn. Joo, ei aina voi keliä toivoa. Aina niitä voi tietysti toivoa, mutta ei ne satu toivomusten mukaiseksi. Mutta joo, onpahan siinä nyt yhden miehen sviitti kohdillaan. Sielläkö se on sittenkin? Onko? Niin. On tässä ihan vieressä. Tämmönen isompi kivi on. Tiedä sitten, onko se tänne tullut. Ja tässä on tätä lääniä niin paljon, että koiratkin on ihan ulalla, että missä se on. Oliko lämmin yö nukkua? Oliko? Ei. Aamukahvit pitäis keittää. Tulette. Hei, saa kyllä paarmoilta hetken rauhaa, vaikka on tuulinen päivä ollut tuolta tuuleen. Luulis, että tässä ei, no hyttysiä ei sentään ole, mutta paarmoja kyllä piisaa. Teltassa ei voi olla, siellä paistuu. Onneksi nyt alkoi pikkusen olla jo pilviä, että välillä menee aurinko pilveenkin. Laittaa vettä tuohon tummaan ämpäriin. Jos siinä paahteessa aurinko kun lämmittää tummaa ämpäriä kovemmin mitä valkoista ämpäriä, niin
Jospa se lämpenisi siinä päivän mittaan, illalla sais lämmintä pesuvettä. Tuo on näppärää ostos tuo retkisuihku. Se vaan uppopumppu tuonne noin. Tuommoisella 9 litralla niin sillä pesee oikein ruhtinaallisesti. Saapi suihkuteltua, kun se saapi tehokkaasti käytettyä sen kaiken veen. Toisin kuin jos sitten kiululla kaatelet, niin ei se. Sitä menee niin paljon hukkaa sitten. Retkisuihku oli kyllä hyvä hankinta. En tiedä, olisikohan tuo saari, tommonen pikkunen tossa semmonen. Jos siellä ei olisi paarmoja. Äkkiä melostusta sinne, jos ne jäis kelkasta nää paarmat. Nytkin on 3 paarmaa tässä kamerassa. Ai. Ei. Oi. Joo. Mene ansa välillä uimaan tuonne. Niin, mene uimaan välillä. Kyllä pitäisi olla semmonen rankisteltta semmonen, että siinä on kaaret niinku kupoliteltassa, että se pysyy itsestään pystyssä ja että siinä olisi pelkkä se hyttysverkko ympärillä. Ei mitään telttakangasta, semmosiakin myynnissä jossakin on. Niin semmosen voisi aina siirtää vaan varjoon johonkin sen mukaan, missä varjo on. No eipä tässäkään kyllä tasasta kohtaa paljon ole, mutta jossakin missä oli tasaisempia rantoja, niin kätevä semmosessa pötkötellä. Ei paarmat ja hyttyset kiusaa. Ilma vaihtuu kunnolla. Ei se tuossa teltassa vaihua. Aurinko pääsee porottamaan vaikka hyttysverkot. Niin se on kuin kasvihuone, kun aurinko porottaa. Mitä se Nangujärvelle ennustaa tuo meris? Ei taida tulla kuin strömmingsbådarniko. Nythän tyyntyy keli. Äsken vielä tuuleskeli melkoisesti. Pystyi laittamaan jo vähän vaatetta päälle. Ei noita paarmoita muuten näköjä. Muuten rauhaa saa. Pakko olla vaatetta päällä, että ne ei. Muuten joutuu koko ajan huitomaan niitä. Kyllä tässä just niin kuin varjossa on paikallaan ollut, niin pystyy vaatteet päälläkin olemaan. Mitä lettua katoo sääennusta, niin näytti 2,6-2,7 tuo. Sää tälle hetkelle, ilman kun täällä vähän ollut lämpimän puolesta. Kävin jo tuossa Pikkusaaressa reilu tunti sitten, niin siellä ei paarmat ollut kiusannut, kun sen verran tuulee siellä. Tuossa niitä saattanut tulla sitten, jos sinne olisi mennyt. En viittinytkään sinne siirtyä sitten. Kylläpä tässä nyt kun on vaatetta päällä. Ei ihan paarmat syö elävältä. Nyt vois kyllä lähteä kalallekin. Ja joko se alkaa tuulla heti. Ihmeen tyyni hetki. Ennusteen mukaan nyt olisi pitänyt ukkosrintama tulla. Ootellut vähän, että jos se ukkonen menee ohi tuossa illansuussa, niin yöksi tyyntyy kuitenkin, niin lähtisi yöllä sitten heti kun tulee tyynikeli, niin sitten tuonne melomaan ei tarvitse tuulessa ja vastatuulessa sitten huomenna, jos se yöllä jos käyn nukkumaan ja nukun pitkälle aamupäivään, niin huomenna taas koko päivän tuulee, näytti 5 metriä sekunnissa ja kääntyy vielä vastatuuleksi, niin se olisi kauhea homma kyllä. Yksin meloa tuonne takaisin autolle. Pakko varmaan yöllä viimeistään sitten lähtiä. Meloa sitten tuonne autolle ja vejellä uistinta samalla. Onpahan nuo koirat jo viime yönä sen verran laukku tässä nyt.
Ihan umpiväsyneitä tuskin ne ensi yönäkään täällä kuitenkaan juoksentelisivat. Joo, tulee tämmönen kärmeskuksa. Vielä on muotoilua tuossa kahvassa. Sisäpuolella jo hioskeli aika tarkkaa, mutta nyt on tuo kahvan teko menossa. Tulee aika ison kokoinen kuksa tästä. Näitä on harvassa tämän kokoisia pahkuja kyllä. Pienempiä kyllä löytyy ja sitten taas kiulun kokoisia semmosia isompia. Kyllä ne on harvassa justi, että saapi tämmösen 3,5 desin ehkä tämä on. Käärmeen pää tässä ideana. Monesti ennenkin tehnyt tämän muotoisen kahvasta ja miettinyt sitten, että se on melkein kuin käärmeenpää, kun siihen vaan silmä muotoilisi ja vähän muutakin linjauksia tehdä siihen. Eiköhän sitä jonkunlainen kippo tule. Pitäisköhän tuo lähtien vähän uusinta nakkelemaan. Kyllä tässä harreja voi ihan hyvin olla. On niin kivikkoista tässä. Tuossakin aika matalia. Matalia kivikoita on. Vois harrit viihtyä hyvinkin. Paarmojakin varmaan olisi vähemmän. Kyllä ne nyt on kimpussa. Ei nuihin taida oikein mitkään hyttysmyrkytkään tehota. On tämä aika hieno semmonen erämainen järvi. Järvi kuitenkin, että kyllä tulee joku pari jantteria eilen. Näkyy uistatteleva ja tänään joku venekunta meni. 4 ihmistä näkyy oleva siinä. Olisiko olleet tuolla vuokramökillä. Sinne päin menivät. Varmaan kun on lehmisavut pitäisi laittaa. En ole vielä uskaltanut tulia tähän miettinyt, että jos tulee tekee, niin pitäisikö mennä tuonne saareen. Mutta nyt ehkä kun ei tuule enää. Ei lähde tuli leviämään, niin vois vaikka tehdäkin makkaratulet. On tuossa ämpäri, millä saapi vettä kannettua ja huolella kasteltua. Vaan semmoista kuivaa kunttaa tämä ranta tässä, että jääpi kytemään kyllä helposti. Sammutettava huolella kyllä. Pitää se tässä välissä jotakin syökki tälle päivään. Se on kello tuleeko se 4 kohta. Paistaa makkarat, jäinen makkarapaketti tai 3 pakettia jäisenä laittaa tuonne käärin fleesetakkiin tuonne kylmälaukkuun. Eiköhän ne ole jäässä vieläkin. Kyllä sieltä näyttäisi sittenkin olevan tulossa ukkosrintama tännekin. Alkuun näytti, että ne tuolta Saariselältä kulki Ivaloa kohe. Siellä varmaan nyt on ukkosrintama, mutta kyllä tuoltakin on tulossa tänne. Tänne sen näköiset siniset pilvet. Joo. Pääsee kuuntelemaan satteen ropinaa kohta tuon telttaa, kunhan paistelee tuossa. Alkaa ollakin hyvää hiilloskohta. Paistella siinä makkarat. Eikö jaksa mennä teurastamaan viattomia luontokappaleita?
Joo. Puolijäisiä vesipulloja tuolla pohjalla. On siellä vielä jäätty. Hyvin pysyy. Täällä vielä yksi siitä. No niin. Ai. Oltiin ehkä vähän liikaakin makkaraa matkaa, mutta jos olisi ottanut yhden paketin, niin se olisi sulanut nopeammin. Otin sitten kolme käärin tänne, niin siinä on isompi köntti, jääköntti sitten, niin se ei niin äkkiä sulakkaa. Ei ne ihan ankkajäs. Vähän on pehmennyt pinnasta, mutta kerkiää sentään syömään kohta ennen kuin pitää painella teltan suojiin, kunhan tuo rintama tuolta järvelle tullulle. Se tulee Sanni siullekin kohta lähtöteltta. Kuulitko, Sanni? Näetkö kissoista unia? Sanni, se voi vähän jytinää pelätä, kun kunnolla alkaa jytke kääntää. Siihen liittyy yksi tarina, minkä takia se on alkanut vähän varsinkin kovaa tuulta ja myräkkää pelkäämään. Oho, siellähän välähti. Siellähän välähti. Ei sitä tiedä, vaikka miten karmea myräkkä tulee päälle. Siinä alkaa hämällä se akan pojallekin hymy hyytymään teltassa, kun se alkaa kunnon myräkkä olla. Että kattelin jo kyllä, että ei tässä nyt pahemmin ole mitään keloja. Ei ole kyllä sen näköisiä puita, mitkä vois kaatua teltan päälle. Joo, antaapa niitä vetäytyä siinä vähän. Monesti tekee sen virhe, että tulee liian kuumia makkaroita hotkittua. Parempi antaa niiden kunnolla jäähtyä. Siinäkin on oma riskinsä kuumaa makkaraa. Tällä tavalla sitten hotkit, niin siinä voi tukehtuakin. Yksi tuttu kertoi, kun olivat toisen kamaraatin kanssa tulilla ja se kaveri alkoi yhden äkin kakomaan. Se toinen niistä oli onneksi ambulanssikuski ensihoitaja, niin se tajusi heti, että mistä oli kyse, että se oli makkarapala mennyt väärään kurkkuun. Niin se läväytti sitä yläselkää heti kämmenellä, niin makkaranpala lenti kaaressa. Siinä jos olisi yksinäisekin kaveri ollut sitä makkaraa hotkimassa, niin se olisi voinut tukehtua siihen. Kyllä kun sen tarinan kuuli, niin miettinyt monesti, että kyllä se pitää yksin kun aina liikkuu täällä. Niin sekin on yksi vahingon mahdollisuus, että tukehtuu ruokaan. Voi lyö kirveellä polveen tai taittaa jalan tai mitään vaan, mutta se on kans yksi, että sitä voi tukehtua makkaraankin, jos ei. Syö rauhallisesti. Nytkö se alkoi sata? Piti kertoa tässä siitä tapauksesta, minkä takia Sanni alkoi noita kovia tuulia ja myräköitä pelkkää. Ei se nyt varmaan pahasti satele. Tää nuokin syö tosta. Niin oli Savitaipaleella mummolla rantamökillä.
onko tästä nyt 3 vuotta aikaa. Kesällä kauhea myräkkä tuli yöllä sitten. Aivan tuntui, että puut kaatuu siitä vierestä. Hirmuisia oli ne puuskat. Puuskat oli kyllä ja jo pimiä keskiyö aika tuolta. Ja kauhea humina oli, että mökki tärisi siinä oikein. Sannikin oli jo vähän levottomana. Sitten yhdenkin semmonen kauhea jysäys kuului tuolta. Niin oliko se jo aamuyötä, että oli jo vähän niinku nukkumassakin. Unen päästä saanut kiinni ja sitten heräsi siihen, että hirmuinen jysäys kuului tuolta. No nyt kaatui puu mökin päälle ihan varmasti. Niin kaatamalla tuli vettä, että joo. En lähtenyt sitten katsomaan, että samapa se on katsoa aamulla, että jääpi vielä kaatumaan puu alle, jos menneen pihalle. Seuraavana aamuna niin ei mitään ollut siellä puuta mökin päällä, että mitään ihmettä. Et en minä kyllä untakaan voinut nähdä. Sanni. Varmasti kuuluu kauhea jysäys katolta, niin kuin puu olisi kaatunut. Mikä se sitten voi olla? Piipun päällä oli pelti ollut sadesuojana, sen päällä iso miehen pääkokoinen kivi oli. Se tuuli oli lennättänyt sen pellin siitä ja se kivi oli jysähtänyt siihen peltikatolle niin voimalla, että kuulosti ihan, että nyt kyllä varmasti puu kaatuu mökin päälle. Oli semmonen jysäyskin sitten se myräkkä. Sen jälkeen Sanni on aina pelännyt kovia tuulenpuskia. Sisällekin kuulen kauhea myräkkä, niin se tulee sänkyyn viereen tai menee sängyn alle piiloon. Muuten se ei niinku pelkää kyllä mitään ilotulituksia eikä muuta, mutta silloin se myräkkä oli niin kova, että se jätti Sanninkin pienet traumat. Saa nähdä miten nyt sitten. Kylläpä se kun isännän vieressä on tuolla teltassa, niin ei se niinku mitenkään paniikkiin mene, että alkaisi tärisemään niin kuin jotkut koirat vissiin ukkosella pelkää hullunakin. Karkailevat sen takia. Joo. Se tuolta alkaa tulla tuo. Jytis. En kerennyt syödä makkaroita. Äkkiä piti tulla telttaan. Nää tulikin vauhdilla päälle. Joo, ei muuta kuin äkkiä räppänä kiinni kuule niin. Älä mene sinne kuule. Niin, kastut siellä kuule niin. Joo, lähin tossa jo ennen 11 meloomaan illalla. Ei nyt ihan tyyntä tullut kuitenkaan, mutta jaksaapa tuota tommoseen vastatuuleen melo. Tiedä, vaikka sais vielä lottolipalla jonkun kalan tässä matkan varrella. Katsopi mihin sitä huomenna lähtis sitten. Tämä nyt oli tämmönen pikku saarijalottelu vaan.